pääsihteeri, arvoisat ulkoasiainministerit, hyvät naiset ja herrat. Suomen hallituksen ja Suomen kansan puolesta minulla on kunnia lausua teidät tervetulleiksi aloittamaan Euroopan turvallisuutta ja yhteistyötä käsittelevä konferenssi Suomen maaperällä. President Kekkonen, distinguished foreign ministers, ladies and gentlemen. Mr. President, it is a particular privilege for me to address this distinguished meeting in your presence. As a European statesman, you have demonstrated a far-sighted and profound understanding of the questions of security and cooperation that face this continent. I am glad to have this opportunity to pay tribute to you and to your neutral country for the persistent efforts which have so greatly contributed to the convening today here in Helsinki of this conference.